Joo, eli mä oon käyttänyt suunnan kelloa nyt 3 vuotta. Nyt muutaman kuukauden tätä suunto 9 ja ennen sitä vähän vanhempaa mallia. Ja ollut kyllä kovassa käytös jatkuvasti ja etenkin tuossa kesäisin se on äärimmäisen tärkeä, kun keskitytään paljon tuohon kunnon kohottamiseen ja kehittämiseen, niin silloin se on tärkeä tietää, millä sykealueilla liikutaan. Ja siinä mielessä suunto on ollut äärimmäisen luotettava sitten taas, että mittarit on toiminut ja ei ollut senkaan niinku ongelmia. Ja reissatessa niin on ihan hyvä seurata, että tulee liikuttua tarpeeksi sitten täällä hallin ulkopuolellakin, että pitää sen päivittäisen esimerkiksi kävelyllä itse sen liikkeen, että pysyy niin kuin normi tuommoinen elintoiminta kunnossa. Että se on aika iso osa kuitenkin sitä, että ei saa pelkkää jääkiekkoa, vaikka reissussakin ollaan. Että siinä on askelmittari ollut aika semmoinen hyvä juttu, mistä mä oon tykännyt, että päivittäin tulee tarpeeksi liikuttua. Ja öisin on kans pitänyt päällä kelloa, että siinä näkee aika lailla sitten, että missä on ollut leposykkeet ja että kuinka paljon on tullut nukuttua yön aikana. Että ne tunnit on kuitenkin kaikki aika tärkeitä, että se tavallaan se kellokin vähän työntää sua aiemmin nukkumaan, että tietää, että jos on jäänyt vähän vähäisemmäksi, niin sitten seuraavana iltana on pakko saada enemmän. Tässä on aika paljon toimintoja, mitä en itse ole ollut aiemmin käyttänyt, ja toi käyttöjärjestelmä vaikuttaa tosi helpolta, että mäkin pärjään sen kanssa hyvin. Mutta siinä on, mä luulen, että se suuri juttu on se niinku luotettavuus, että se on toiminut jatkuvasti ja ei ollut mitään ongelmia. Ja sitten se on ollut ihan kätevää tuossa, kun on treenannut, niin pystyy kännykän kautta sitten sovellukselta katsoa, että mitä on tehnyt ja missä sykkeet on mennyt. Ja toi mittari helpottaa sitä, että ei tarvitse mennä ihan pelkään oman fiiliksen mukaan, vaan saadaan niinku konkreettista faktaa, että missä mennään. Ja se on kyllä ollut tosi hyvä, että ennen jäitä ja jään jälkeen ja pelien jälkeen ja ennen pelejä, niin se on ihan hyvä olla, että kun tekee alkujumppia sun muita, niin tietää sitten ainakin, että on tarpeeksi lämpöä päällä ja kroppa on valmis. Ja sitten taas pelien jälkeen, että tietää se, että se palautuminen lähtee käyntiin, kun laittaa tarpeeksi kroppaa niinku käyntiin. Ottomasti jos ihan semmoinen kuntoilija tai hyötyliikkuja, niin tässä on kaikki eri ominaisuuksia, jotka sitten mittaa vaikka sitä aktiivisuutta ja unen määrää ja kuinka paljon palaa kaloreita, kun olet spinning-tunnilla, niin se on kaikki kuitenkin ihan hyvä seurata, että kuinka paljon tulee liikuttua.